Tosiaan mun nimi on Hannu Meskanen. Yritystä ollaan tyhjästä alkaen tehty 9 vuotta. Ja oli aika hyvä kuulla tosiaan Olli-Pekka Kallasvuo niitä asioita, mitä hän sanoi, että pitää miettiä, mitä tehdään, missä kohti arvoketjussa ollaan, miten erotutaan muista. Silloin tehdään strategiaa. Tästä jos ehditte lukea, niin tuo ylempi lausunto ei ole mun antava, koska siinä kerrotaan, kuinka lukaavasti alkanut liiketoiminta päättyi konkurssiin. Vaan tämä alempi, mä oon antanut sen maaliskuussa 99. Lupaan siinä, että sinä vuonna tehdään 4 miljoonan markan liikevaihto ja 1 miljoonan voitto. Ihan se ei toteutunut kuin 3,9 miljoonaa ja liikevaihto, mutta voittoa tulikin 1,1 miljoonaa. Mikä on sitä tärkeintä yrittämisessä? Jossain toisessa yrityskilpailussa niin yksi kandidaatti sanoi, että jos hän voittaa, niin hän ostaa Maybachin. Ja mä sanoin, että jos me voitetaan tämä, niin mä palkitsen meidän henkilökunnan. Tässä ehkä voi yksi kertoa, että mikä meille on tärkeää tässä yrityksessä. Että esimerkiksi vuonna 2007 ei jaettu osinkoa, kun nähtiin, että on parempi käyttää se yrityksen liiketoiminnan kasvattamiseen. Tässä nähdään sitten, että minkälainen on kasvuyritys, ei pelkästään lupaava, vaan miten se on toteutettu. Ja tässä nähdään vielä paremmin, niin kuin sanottu, kasvu ja kannattavuus yhdessä. Me osataan se. Toivottavasti muutkin osaa. Kiitos.